Mikä näiden kahden akun ero on? Niissä on eroa. Molemmat on Wattcyclen 12-volttisia 100 ampeerituntisia litiumakkuja. Nämä on näitä Underseat-akkuja, jossa korkeus on vain 190 senttiä. Anteeksi, 190 milliä, eli 19 senttiä. Underseat-batteri. Difebo 4. Mikä näiden ero on? Niissä on eroa. Nämä on siis suunniteltu Underseat-batteri, nimikin kertoo, pakettiautojen etupenkkien alle mahtuviksi. 19 senttiä. Leveys on sitten jotain. En tiedä. 20. Onks mulla mittaa? En tiedä. On mulla mitta tässä. Olisiko 25 senttiä? 35. Ton jalan kanssa, mikä tossa oli 35. Eli korkeus 19 ja leveys 35. Ja mitta näin päin 17 senttiä. Aika tarkka. 17,5. Wattcycle lähetti mulle tän akun esittelyyn varten, vaikka se on ihan samannäköinen kuin tää. Vies tää vanha akku varastoon. Okei, no mä paljastan mikä tässä nyt on ero. Self-heating lukee tossa. Siinä äskeisessä akussa ei lue self-heatingia tässä. Siinä lukee vaan height ja smart. Elikkä tää on nyt sellainen itsestään lämpenevä, ei ylikuumeneva, vaan lämpenevä akku, litiumakku. Elikkä niin kuin monet jo on ehkä tietoisia siitä, että litiumakkua ei saa ladata alle 0 celsiusasteen. Eli yhtään jos menee pakkaselle, niin lataus pitää olla täysin seis. Muuten se akku tuhoutuu, ihan se sieltä sisällä kiteytyy sieltä pusseista ja sen jälkeen kun se tyrkkää virtaa sinne, niin se metallisoituu. Se tuhoutuu siis peruuttamattomasti. Se hajoaa se akku, jos lataa sitä yhtään pakkasessa. Se on litiumakun oikeastaan ainut huono puoli, mitä litiumakuissa on. Litiumakkua voi käyttää -20 asteessa, mutta sitä ei saa ladata yhtään 0 alapuolella. Se pitää muistaa. Näissäkin on huonoja puolia ja se on oikeastaan ainut huono puoli, mitä mä keksin litiumakuista. Että niitä ei voi pakkasella ladata. Mutta miten nämä litiumakkujen valmistajat, esimerkiksi Wattcycle tässä kohtaa, on ratkaissut sen ongelman, on lisäämällä sinne self-heating, eli itsestään lämpeneviä mattoja. Täällä on pohjalla lämpenevä matto, lämpömatto, joka aktivoituu silloin, kun täällä sisäiset lämpötilamittarit havaitsee, että nyt lähennetään 0. Se aktivoi latauksen pois päältä ja aktivoi lämpömaton lämpenemisen päälle. Ja se aktivoituu ainoastaan silloin, kun on latausta. Eli nämä litiumakut ei käytä sitä kapasiteettia, varastoitua kapasiteettia, ne ei käytä siihen lämpimänä pitämiseen. Vaan jos sulla on mökillä akku, tällainen lämpenevä akku, niin se ei siellä varastossa yksinään ole lämpimänä. Se ei pidä sitä lämpimänä tästä 100 ampeerista, tästä kapasiteetista, mitä sinne on ladattu. Se ei pidä sitä niin kuin 24/7 lämpimänä. Jos siihen ei tule latausta, niin se ei lämmitä sitä, vaan se antaa mennä sen sinne -20 asteeseen ja antaa purkaa. Sitten kun tänne tulee latausta, sä meet mökille ja sä haluaisit ladata tätä. Sä laitat latauksen kiinni, niin ne mittarit on siellä, että hei, täällä on pakkastaa, ei aktivoida latausta päälle, vaan aktivoidaan sen sijaan lämpömatto. Ja se aktivoi sen lämpömaton
lämpenemään ja Wattcyclella se lämpömatto sammuu ja BMS aktivoi latauksen sitten kun on +10 astetta saavutettu. Jossain ajatellaan, että se on se +5 astetta, mutta Wattcyclella se on +10 astetta. Tällä varmistetaan se, että se kenno on sulanut myös sieltä sisältä. Jos se olisi +5 astetta, niin on vaarana se, että se kenno ei ole sieltä sisältä vielä kunnolla sulannut. Tällä yritetään sitten turvata sitä, että se kennosto on siellä oikeasti sulana ja plussan puolella. Eli monet luulee sitä, että se akku pitää itseään lämpimänä aina vaan ja niin kauan kunnes akussa riittää virtaa, mutta se ei pidä lämpimänä itseään ollenkaan, jos ei sinne tule latausta. Silloin vasta kun se lataus on, niin se aktivoi sen lämpömaton ensin päälle ja pitää latauksen poissa päältä niin kauan kunnes se +10 astetta on saavutettu. Se on semmonen. Se menee niin. Ja tässä tää on Smart Edition. Niin kuin mä sanon, että tällaisia yksittäisten akkujen käyttöön, niin Bluetooth-versiot on hyviä. Siinä tulee sitten se applikaatio mukana, mistä näkee kaiken maailman voltit ja yksittäisten kennojen voltit ja jäljellä olevat prosentit, kuinka monta prosenttia akussa on jäljellä virtaa. Ja sitten jos se on latauksessa, niin se näyttää ajan, kuinka kauan tällä latauksella menee, että akku on täysi. Tai jos sä oot vaikka nyt sähköperämoottorilla tuolla uistelemassa, eli siihen ei tule latausta, vaan siinä on pelkkää käyttöä, niin silloin se näyttää discharging, eli purku, että kuinka monta tuntia tällä purkuteholla on akkua jäljellä. Esimerkiksi 2 tuntia tällä teholla. Se on aika kiva, kun toi sähköperämoottori on 5-portainen ja ne on tiettyjä wattimääriä. Ykkösteho on jotain, olisiko vaikka 170 wattia, kakkosteho on vaikka 250 wattia. Ja se on niin kuin tasainen wattimäärä, mitä sähköperämoottori vaikka kakkosteholla käyttää. Niin jos mä uistelen kakkosteholla niin kuin yleensä uistelen, niin se on vaikka sanotaan, että se nyt on 270 wattia. Mä nyt muistan mikä se on. Niin akku näyttää aika tarkalleen sit sen, että tällä 270 wattin kulutuksella sinulla on jäljellä 9 tuntia tai mitä nyt onkaan uistelua. Näkee hyvin, että monta tuntia voi uistella. Se on kyllä kätevä se Smart-ominaisuus näissä litiumakuissa, eli se Bluetooth-applikaatio-ominaisuus. Ehdottomasti. Mutta sitten jos ajattelette jotain sarjaan kytkentöjä, niin sitten ei kannata olla Bluetooth-versio, koska se jotenkin sekoittaa. Mä en siitä tiedä sen tarkemmin, mutta se jotenkin sekoittaa sitä Bluetooth tai se BMS ei osaa oikein lukea, jos niitä on sarjaan kytkettyinä noita akkuja useampia, niin se purkaa väärin niitä akkuja. Niin kuin, se ei purkaa kaikkia tasaisesti, vaan se purkaa vaan yhtä ensin ja sitten toista ja jotenkin silleen. Mutta tällaisia yksittäisiä akkuja, niin ehdottomasti Bluetooth, mä olen sitä mieltä. Mä olen muutenkin sitä mieltä, että ihan jokaiseen laitteeseen, mihin nykyään vaan saa Bluetoothia, niin ihan saa jo jääkaappeihin ja kaiken maailman laitteisiin saa Bluetoothin, niin aina vaan Bluetooth-laitteet, Bluetooth-versiot. Se ei maksa kuitenkaan 10-2 ehkä enemmän se Bluetooth-versio, niin aina kannattaa se Bluetooth-versio ottaa. Se on niin kätevä. Se on niin kätevä. Ne applikaatiot on niin selkeitä ja hyvin luettavissa, niin helpottaa elämää huomattavasti. Tämä on tällainen itselämpeävä akku. Mä en tiedä, oliko tää nyt selkeästi selitetty. Varmaan vähän hatarat selitykset, mutta ehkä te ymmärsitte. Pääpointti on se, että se ei kuluta kapasiteettia vasta kun siellä on se lataus. Ja sitten se käyttää sitä latausta sen maton lämmittämiseen. Se ei käytä sitä kapasiteettia sieltä. Mutta tässä on 100 ampeerin BMS. Ja sitten jos aiotte hankkia litiumakuille verkkovirtalaturin. Litiumakut tarvii siis omanlaisensa litiumakkulaturin. Ei voi lyijyakkulaturilla latailla näitä, vaan tarvii olla litiumakkulaturi. Wattcyclella on nyt saatavilla myöskin 60 ampeerinen verkkovirtalaturi. Et jos teillä on mökillä vaikka aggregaatti tai matkailuautossa, voitte sitten siellä leirin tauloilla rutkuttaa sitä aggregaattia, niin
Ostakaa suoraan niin tehokas verkkovirtalaturi, kun vaan rahat riittää. Ja se 60 ampeerinen on todella hyvä vaihtoehto. Maksaa kyllä hieman, mutta on sitten tehokas. Ei tarvi rutkuttaa sitä aggregaattia sit tuntitolkulla, vaan 60 ampeeria tyrkkää aika tehokkaasti virtaa. Tällainen 100 ampeerin akku on 1,5 tunnissa ladattu täyteen. Aggregaattilatauksiin säästää polttoainetta, meluhaitta vähenee, ei tarvitse koko päivää kuunnella sitä rutkutusta. Mä laitan linkit tähän akkuun, videon tietoihin sekä siihen 60 ampeeriseen verkkovirtalaturiin. Ja Hungry Camper alennuskoodi toimii. Hungry Camper. Sillä saatte vielä 7% lisäalennusta jo alennetuista hinnoista. Sinne ostoskoriin siellä on alekoodi tai kuponkikoodi, millä nimellä se nyt menee siellä ostoskorin alareunassa, niin sinne sitten se Hungry Camper teksti aktivoituu alekoodi. Litiumakut on nykyaikaa, eletään sellaista murrosaikaa. Eletty jo sanotaan 2 vuotta. Viimeiset 2 vuotta on ollut erittäin tehokasta murrosaikaa lyijy- ja AGM-akuista näihin litiumakkuihin. Kaikki ostelee litiumakkuu nykyään, ihan kaikki. Osta siis sinäkin. Oikeesti. Ootte varmaan keskustelupalstojen kommenttikentissä huomannut, että kaikki siirtyy litiumiin. Kaikki kehuu litiumiin. Litiumi on aina, itekin kehun, näin on myyntipuheita, vaan litium on mielettömän hyvä. Ja ainut huono puoli on se pakkas latausrajoitus. Ja sen pystyy sitten ratkaisemaan tällä. Mutta tääkään nyt ei ole mikään tää on vaan ratkaisu siihen ongelmaan. Et eihän tällainen nyt oo mikään, sehän vie virtaa. Sehän syö virtaa. Eihän se on optimaalinen. Ei se on nyt parasta, mitä voi saada. Se on se ainut ratkaisu siihen asiaan. Näillä mennään, mitä on. Mä en tiedä, mitä tulevaisuus tuo tohon asiaan sitten ratkaisua, että saadaanko litiumakut jotenkin, se kemia jotenkin toimimaan myös pakkasessa, ettei se kiteydy ja hitsaannu niin sanotusti. Ja sellaisen vinkin mä antaisin, että koska ne lämpömatot on täällä pohjassa, niin jos laitatte tämän johonkin, mihin nyt laitattekaan, niin laittakaa vaikka FinFoamia tai jotain eristemattoa sinne pohjalle, että jos se on kylmää pohjaa vasten, maata vasten, matkailuautossa jotain peltiä vasten tai lattiaa vasten, että se on vähän eristää, niin se lämpö ei sitten karkaa lattian suuntaan tai maan suuntaan, vaan siinä on se eriste välissä, että se lämpö nousee sinne, pysyy siellä akun sisässä niin sanotusti. Joku solumuovi tai FinFoam-levyhän on aika hyvä leikata ton kokoiseksi FinFoam-palanen. 3 senttinen, 5 senttinen. Ja miksei tietysti tekisi akulle ihan eristettyä solumuovista joku Armaflexillä tai jollain eristetty laatikko, mikä on pohja myös eristetty. Niin se sitten pitää sen lämmön paremmin siellä boksin sisällä vielä. Sellainen vinkki siihen. Mutta joo, onkohan mä nyt kaikki sanonut? Kaikki tarpeelliset sanonut. Muutenhan tää on ihan normaali akku, litiumakku 100 ampeerin. Tässä ei se on vaan se lisänä sitten se lämpömatto siellä. Ja täällä paketissahan tulee sitten mukana tietysti manuaali. Täällä on kaikenlaista. Tässä on esimerkiksi siitä latauksesta, että jos ladataan, niin voltit 14,6 plus miinus 0,2 volttia. Kaikenlaista. Tämä on tosi kattava tämä manuaali, ohjekirja. Siellä on kytkentäohjeita, kaikenlaisia tietoja. Sitten paketissa se oli tällaisessa solumuovikotelossa. Sitten sieltä tulee pultit. Siinä on 2 vähän pitempää pulttia ja 2 vähän lyhyempää pulttia. Sen mukaan, että kuinka paljon
kuinka paljon tavaraa sulle tänne pultin väliin tulee. Sinne tulee kaiken maailman kaapelia, sit jos on inverteriä ja MPPT-lataussäätimestä tulee omat kaapelit ja sulakebokseille sitten lähtee kaapelia ja muuta, niin voi käyttää sitten pitempää pulttia, niin mahtuu. Ei kannata sitten pitkää pulttia ruuvata ihan pohjaan asti. Tai ainakin kannattaa tsekata, ettei se pohjaa tonne. Jos ei siinä mitään siis olekin, että tyhjänä laittaa sen tohon noin. Ja sitten tuli musta ja punainen tällainen suojakorkki, mitkä menee näihin pulttien päälle kätevästi sitten. Tästäkin mä tykkään litiumakuissa tosi paljon, että tässä on nämä pulttikiinnitykset. Nämä on aivan älyttömän kätevät tollaiset pultit tohon napoihin suoraan. Ja mä en tiedä, oiskohan täällä paketissahan tuli, tää oli täällä pohjalla tää on tällainen solumuovi pehmuste postitusta varten. Niin kuin siinä oli alla ja päällä tollanen, niin toimiskohan tää semmosena eristeenä siellä akun alla. Kyllähän se ainakin jotain eristää. Jo pelkästään toikin. Olisiko se joku 2 senttiä? 2 senttinen. En mä tiedä. Mutta ton voi laittaa nyt alkuunsa sinne ainakin eristeeksi pohjalle. Tai lisäksi. Ihan miten vaan. Ei muuta kuin kiitoksia kun katsoit tämän videon. Vaikka ehkä vähän sekava video olikin, mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään ensi videolla.